Tämä juttu kiinnostanee ainakin noin 22,500 suomalaista autoilijaa. Sen kokoinen on nimittäin joukko, joka tällä hetkellä ajaa Toyota Auriksella. Aurisin rakennusmiesten tuntuvin saavutus on uuden bensaturbon istuttaminen auton konepelin alle. Aiempaa laajempaa, muuttuvaa venttiilinohjausta hyödyntävä 1,2-litrainen moottori palauttaa Toyotan turbokauteen odotetusti. Pikkuturbon käynti on lähes värinätöntä, eikä voimanlähteen ääni kantaudu juurikaan matkustamaan. Kaupunkipyörittelyssä kohtuullinen ketteryys ja kevyttoiminen vaihteisto tekevät etenemisestä aika miellyttävää. Ohjauksen tehostus jatkaa kompromissilinjaa, se on sekä parkkipyörittelyssä että maantiellä herkästi reagoiva, mutta yllättömän kevyt. Nopeuden noustessa vasteen keinotekoisuus alkaa tuntua selvemmin, mutta suuntavakaus säilyy silti asiallisena. Auto on tarjolla 4 varustetasolla. Tämä meidän koeajoautomme on tyvestä laskien toinen eli Active. Sen vakiovarusteisiin kuuluu muun muassa tämä Toyota Touch mediakeskus. Ja tässä autoyksilössä on vielä niin sanottu plus-paketti, jonka varusteisiin kuuluu muun muassa tuo ruudussa näkyvä navigaattori. Jousitus ja iskunvaimennus on säädetty napakaksi. Esimerkiksi isoveli Avensikseen verrattuna tuntuma on selvästi jäykempi. Ainakaan Suomen paikatuilla ja karkeapintaisilla teillä ratkaisu ei silti ole huono. Siinä missä Avensis nöyrtyy jopa hieman löysäksi, Auris ottaa isot ja terävät epätasaisuudet ryhdikkäämmin. Sileämmällä tiellä Aurisin jäykkyys tarkoittaa lieviä koriin välittyviä värinöitä. Toiset tykkäävät ja pitävät sporttisena, toiset eivät niinkään. Tavaratila on aika kompakti, mutta toteutuksessa on pidetty ajatus mukana. Kuorman voi kiinnittää 4 jämäkällä metallilenkillä ja lattialevyllä on 2 vaihtoehtoista sijaintikorkeutta. Levyn alla on lisäksi hyvin tilaa vaikkapa ensiapuvälineille.